Moi, mä oon Siiri ja tervetuloa tämmöiseen Totuus vai tehtävä tallella videon pariin. Ja siis tosiaan tänään pelataan, jos joku ei tiedä mitä mä tarkoitan, niin tänään pelataan Totuutta vai tehtävä tallella. Ja siis osallistujina on Roosa, sit Mia ja sit tietty myös Eerika. Ja sitten vielä Aada. Ja siis tosiaan mä aloitan. Ja mä kysyn Mialta, totuus vai en kyllä Mialta. Eerikalta, totuus vai tehtävä? Roosa on kyllä, mikä vitsi Roosa? Eerika on kyllä aika nössö, jos vastaa totuus. Aada, nyt tommoset puheet loppuu, ketään ei saa haukkua. Joo, alkaa haukkua ketään toisianne. Joo, en mä edes haukkunut sitä. Ai, et vai? Teillä on huono huumorintaju. Aada, jos tommoset puheet lähtee käyntiin, niin kohta lähet sit tallelta. Joo. Niin, nyt jätetään peliä. Eerika, totuus vai tehtävä? No mä vastaan tehtävä, koska mä en halua nyt. Itse on nössö. No mä oon kuitenkin aika hyvä kaikissa, niin joo. Vai kaikessa? No mä keksin sulle täydellisen tehtävän. Elikäs me syömään Moolan eväät tuolta maneesin yläkatsomapaikasta, niin joo. No okei sitten. Toivottavasti Moona ei suutu. Tai sä et tietää summa. Joo, toivotaan sitä. Mä haluan nähdä tän. Mä jään ehkä tänään odottaa, ettei mua syötä tästä. Joo, samaa. No niin, mene vaan nyt tonne ylös, Eerika. Joo, meen. No niin, sit vaan syödään noi porkkanat, ei se olla niin paha. Mun on pakko nähdä se, kun sen syösin. Siis lähdetään. Syö ne jo, Eerika. Joo. No niin, mä söin ne. Ja ne maistu ihan jollekin homeelle. Joo, mä en ole kyllä varma, oliko ne tältä viikolta vai viime viikolta. Ai mitä? Ei mitään. No niin, voiko joku käydä hakemaan Aaden ja Roosa? Tai itse asiassa mä laitan niille viestiä. Siiri laittoi mulle viestiä, että meidän pitää mennä maneesiin. No jaahas sitten. Hei, oota mua. No niin, nyt kun Aade ja Roosakin on täällä, niin nyt on Eerikan vuoro kysyä. Mä kysyn Aadelta, totuus vai tehtävä? Totuus. Mitä hää? Kysy nyt multa se kysymys. Onko ollut koskaan ihastunut kehenkään? Olen. Keneen? Yhteen Eliakseen meidän koulussa. Keneenkään muuhun. Ja yhteen Viliin. Okei. Mun vuoro kysyy. Ja mä kysyn ei. Siis mä kysyn Mia. Totuus vai tehtävä? Tehtävä. Sun tehtävä on olla täällä 5 minuuttia, 10 minuuttia yksin. Ja siis tosiaan sun pitää olla lukittuna täällä yksin. Ei. No niin, toi on varmaan tarpeeksi hyvin lukittu. No on todella hyvin. Niinpä. No niin, nyt on tainnut mennä 10 minuuttia, mutta annetaan sen vähän pidemmän. Mä pelottaa pikkasen. Mä yritän mennä avaamaan tuon oven. Nyt on varmasti on 10 minuuttia. Ei millään aukea. Ei millään aukea. No niin, 10 minuuttia on jo mennyt kauan sitten. Mä avaan tän jo. Noin. Vihdoin. Mä nyt saan kiinni. Siis tosiaan tää peli loppuu sitten, kun kaikilla on kysytty. Jes, nyt on mun vuoro kysyä. Siiri, totuus vai tehtävä? Totuus. Ootko koskaan pussannut ketään? En.
Voi hitsi, no jäähäs. Mut nythän on mun vuoro kysyä taas. Ja sit pitää kysyä Roosalta. Joo, no sit mä kysyn Roosalta, se on vika, keneltä kysytään. No Roosa, totuus vai tehtävä tietty. Sä ei käytä toi Moona, kun se on ihan just tulossa tallelle. Miksi kaikki tehtävät liittyy Moonaan, mutta okei. Tai ei nyt kaikki, mutta aika moni. Niin siis mä oon täällä auton takana, ja mä säikäytän se, kun se tulee. Ai. Mä sain sydärin. Älä säikäyttele tuolla täällä, Roosa. Joo, sori, mutta kun me pelattiin totuutta vai tehtävää. Silti. Mä kerron jollekin opettajalle tästä. Jollekin tarinanopettajalle tai jotain. Oikeesti tyhmä siiri. No niin, kiitos kun sä katsoit tämän videon, mutta mun on parasta tän videon loppuun. Mun on parasta lähteä, koska Moona on tosi... Siis ei Moona, vaan Roosa on tosi hyvä. Mä kyllä nappaan sut.